Mary, işte Aldous Huxley, işte Aldous Huxley. Ranne. Kas se vääntö? Jossain oli unelmapäätteri. Jos unelmapäätteri, mä oonks molempiin käsiin? Mut puuttuu yksi piste maailmanennätyksestä. Se on siinä world record, thank you my lord. I can do all things through Christ with strength. Voin tehdä kaikki asiat Kristuksen kautta, joka ajastunut. Every good and perfect Jesus, aboit joka hyvää täydellinen lahjaa ylhäältä. Aamen.